Copenhagen, catching the next flight to LA. All right. Jonkun verran ihmisiä. Kotimatkalla pitäisi olla 600 koko laivasta. Tämä on aika hieno tämä uusi laiva. Waiting for day two to start. Friday, perjantai. Odottelen päivä kakkosta. Kello on vasta 2:35 maissa. Mikä tapahtuu? Kurmups. New day, new show. New show. Starting soon, early. Tällaiseen paikkaan, joka näyttää vähän samalta kuin mitä sun entinen työ tai muistuttaa. Näkö joku koulujutska. Mutta sun tollanen kahvi, jos täällä on myös kauppoja. Pajus Wagner de Moron här. Jos... Tää on valtava paikka. Tossa on tän illalla. Where she's walking through the cloud with a circus mind running wild. Waiting for day two to start. Friday, perjantai. Odottelen päivä kakkosta. Kello on vasta 2:35 maissa. Mikä tapahtuu? Ainakin aurinko paistaa. Thank you.
very first. Ova, Uusnees, Uusnainen. Small ferry like this.